Ai hei tupa. Upo porno. Kun väittää, että sais Tannikkaa yhdessä. No, kun on vähän pimeä poika aina ollutkin. Se on vähän niinku se Salosen pimeä pullo, se siis on sinappi. Oliks se? No niin. Se on yhtä pimeä kuin perseleivi. Tai yhtä pimeä kuin sinne, minne ei päivä paista. Oi perse. Voi ihan helvetti. En mä halunnut käydä se mennä. Fuck, ei mulla raksaa enää. Mä oon uhoporno avittu. Tää sä kertoo nyt video. Joo, mä katon ihan perusporno, en mä semmoista. Näitä ei oo tietenkään mitään autoa, mä koitan juosta silti. Mä hoidan tän botin. Ne tulee. On. Alex Leijona streams näppäs. Ei vittu, nää Jesse ja sen kaveri. Ei näin streams näppänu, mutta siinä on näitä. Ei jumaa. Ei näille vaan antaa mitään. Nää on ihan hyviä tyyppejä.